päätä päätä tätä kautta, mutta tästä päätä läpi. Ei tästä ei läpi päästä, sun pitää kiertää tuolla tuosta. Joo, sä voit mennä tuohon tuolle, mistä pitää vaan. Nyt se vierain. Kutsu vieras. Joo, kyllä. Joo, okay. Joo. Joo, teillä on nyt tapa. Joo. Hyvää päivää, se kutsu vieras. Kutsu vieras. Kutsu vieras. Kutsu vieras. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kunnioitettu ja rakas Tellervo Koivisto, rakkaat Assi ja Heikki, rakkaat Mauno Koiviston läheiset, omaiset, ystävät ja työtoverit. Olemme saattamassa viimeiselle maalliselle matkalle rakasta puolisoa ja isää, suomalaista miestä, tasavaltamme 9. presidenttiä. Kaipaus ja suru täyttävät mielemme, mutta tunnemme myös syvää kiitollisuutta siitä kaikesta hyvästä, mitä olemme Mauno Koiviston kautta saaneet. Olemme tässä kirkossa koolla yhdessä koko Suomen kansan kanssa. Vanhan rukouksen sanoin voimme sanoa, sinun käsiisi minä uskon henkeni. Herra, sinä lunastat minut vapaaksi, sinä uskollinen Jumala. Luottamus kaikkivaltiaaseen ja armolliseen Jumalaan olkoon meidän turvamme ja lohdutuksemme. Thank you.
Mauno Koiviston yksi persoonallinen piirre olivat hänen suuret kätensä. Rohkenen uskoa, että lukuisat suomalaiset ovat kiinnittäneet katseensa Koiviston kookkaisiin kämmeniin. 100-vuotiaan ja itsenäisen Suomen historiaa Mauno Koivisto ehti jättää syviä kädenjälkiä. Mauno Koiviston kädet olivat rauhan kädet. Silloinkin, kun isänmaata piti puolustaa sodassa, hän halusi toimia sovinnollisen tulevaisuuden puolesta. Monien tuntemattomien sotilaiden keskellä Mauno Koivisto oli tunnettu sotilas, esimerkillinen veteraani. Vielä tämän vuoden puolella, kun tutut lentopallomiehet kävivät tervehtimässä presidenttiä, hän muisteli tapahtumaa Törnin osastossa. Oli saatu 2 venäläistä vankia, joiden saattaminen selustaan annettiin Mauno Koiviston tehtäväksi. Kun vangit ja saattaja kulkivat etulinjasta taaksepäin, vastaan tuli suomalaisia sotilaita, jotka Koiviston kertoman mukaan alkoivat kolhia vankeja. Koivisto suuttui omiin maamiehinsä, nosti kätensä ja sanoi, älkää koskeko näihin miehiin, ne ovat minun vankejani, ne ovat minun veljieni. Kun rauha sitten koitti, Mauno Koiviston kädet saivat uusia tehtäviä. Alkoi maan uudelleen rakentaminen. Satamamies halusi opiskelemaan. Käsillään hän käänsi oppikirjojen sivuja, luki ja syventyi. Tässä ei ole kyse vain Mauno Koiviston käsistä, vaan viime kädessä Jumalan käsistä. Jumalan kädet ovat vahvemmat kuin voimakkaimmitkin ihmisten kädet. Ja silloin kun omat kädet väsyvät ja murtuvat, silloin voimme turvata iankaikkisiin käsivarsiin. Näin teimme jo alkuvirressä, kun lauloimme, annamme isän käsiin elämämme. Hän itse meille rauhan valmistaa. Ja näin myös kantores Minores lauloi suomalaisessa rukouksessa. Siunaa ja varjele meitä korkein kädelläs. Nyt myös vahvakätinen suomalainen mies voi lähteä viimeiselle maalliselle matkalle vanhan rukouksen turvin. Sinun käsiisi minä uskon henkeni. Herra, sinä lunastat minut vapaaksi, sinä uskollinen Jumala. Ylösnouseeseen vapahtajaan Jeesukseen Kristukseen turvaten me nousemme nyt toimittamaan Mauno Henrik Koiviston hautaan siunaamisen. Mauno Henrik Koivisto, maasta sinä olet tullut, maaksi sinun pitää jälleen tuleman. Vapahtajasi Jeesus Kristus on sinut viimeisenä päivänä herättänyt.
Thank you.
Kyllä. Thank you.